Maalista. Voi palaa sille! Ja, auf links. Das ist bei mir, schau mal. Da links, oder? Ja, links.
Thank you. Ja eikös näihin miehiin kannata vähän huutaa lisää punttia? Thank you.
ja tämän huikean kamppailun voittaja, the winner in second round, time 1 minute 49 seconds by tap out, Petras Markelius!